avoin osa suomalaista tarinaa. Joka päivä lisää syntyy, niin totta kuin on vaan. Tää on vain osa suomalaista tarinaa. Rujon kaunis kansa sydän paikallaan. Rujon kaunis kansa sydän paikallaan. Elikkä mä oon Sonia ja me ollaan mun miehen kanssa nyt pian 10 vuotta oltu yhdessä. Olin 18, kun ruvettiin seurustelemaan ja myös muutaman vuoden vanhempi. Meillä on 2 lasta ja mä oon puoliksi äitiyslomalla ja oon kampaamoyrittäjä ja opiskelen kosmetologiksi. Tavattiin silloin aikaisessa hullussa pullassa ja sit se oli löytänyt mut Facebookista ja sit nähtiin seuraavana päivänä. Ja sitten siitä lähti kaikki. Tosi ystävällinen ja auttaa tosi paljon. Et meillä ei kummallakaan ollut oikeastaan omaa isää elämässä. Ja nyt kun on lapsia, niin todella todella ihana isä ja ihana aviomies. Elikkä meillä on 6-vuotias poika. Ja sen jälkeen ruvettiin yrittämään toista lasta, joka ei sitten ollutkaan niin helppoa. Ja mä olin 21, kun me saatiin tää ensimmäinen lapsi alueelleen ja jotenkin ei edes kuvitellutkaan, että se voisi olla joskus vaikeeta saada toista lasta. Ja varmaan 3 vuotta me yritettiin ja oli tosi rankkoja aikoja. Ja sitten me päädyttiin lapsettomuushoitoihin, jotka oli myös tosi raskaita aikoja. Ja päädyttiin ihan IVF-hoitoon. Piikitettiin itteen ja kaikki maailman tutkimukset tehtiin ja mitään ongelmia ei kummastakaan löytynyt. Ja se oli ehkä semmoinen raskain aika koko suhteessa. No ehkä sillä oli niin tosi nuori, 18-vuotiaana ja kasvanut aikuiseksi. Et paljon. No silloin kun me ruvettiin seurustelemaan, niin me käytiin tosi paljon sportin pelissä, että se oli ehkä semmoinen aina meidän juttu, vaikka mä en ole ehkä ikinä ollut niin mikään lätkästä kiinnostunut, mutta siitä oli semmoinen yhteinen juttu, että me lähdettiin sinne ja lasten jälkeen me ollaan muutamia kertoja päästy sitten, että mun vanhemmat on hoitanut poikia, mutta tosi paljon me ollaan niissä kiinni, että ei niin paljon päästä tekemään kahdestaan mitään. Jotenkin mä haluan yllättää mun miehen. Se on nyt, että noi yöt, kun lapsi on vaan huutanut, niin se on keskellä yötä kantanut monta tuntia poikaa kotona ja kuskaa sitä mulle töihin syömään, että pystyi imettämään pitkään. Ja se on vaan tehnyt niin kaikkensa, että mä oon itse jaksanut tämän kaiken keskellä. Jotenkin tuntuu, että senkin pitää saada joku yllätys tähän arkeen. Ja tuntuu, että paljon justiin neuvolassa ja noiden hoitojen aikana aina kysytään vaan, että miten mä voin. Niin tuntuu, että on ihana, että mun mies saa myös jotain. Hei, anteeks. Saatais me vähän haastatella teitä? Me ollaan Vaakunan somessa vastaavia. Joo. Jes, kiva. No, ootteko te pariskunta? Joo. Jes, hienoa. Onko teillä lapsia? Joo, 2 lasta. Jes. Kauan te ootte ollut naimisissa? 6 vuotta. Joo, ja nyt tulee 10-vuotistapaamispäivä nyt ihan pian. No sepä on hienoa. Seuratkaa mua, mulla on teille pieni yllätys. Jes, eli homman nimi nyt on sellainen, että Vaakuna tarjoaa teille hotelliyön ruokina ja kaikkina. Kiitos. Mä en
ensimmäinen kerta nyt 6 vuoteen, kun mulla on 2. No niin, ai suuri piirte. Yes, elikkä tossa on teidän huone. Joo. Tuo on vähän näyttämä. Teillä on tässä nyt aikaa, mutta saatte sitten täältä 16.45 alkaa sportin peli. Saatte katsoa sitä ihan rauhassa. Kiva juttu, että me oltaisiin katsottukin muutenkin. Ai että, aivan mahtavaa. Kiitoksia. Yes. Kiitos. Nauttikaa illastanne. Kiitos. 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 Töitä me nyt tehdään, et me voi tänne jää. Kuka meidän lapsia hoitaa? Mulla on tässä nyt aina. Sukissa. No vähän ollaan, kun se kuvasi se. Tämä ei saanut mitään. No mitä mä olisin voinut saada? Kuulokohan on joku illallinenkin, vai mitä tähän kuuluu oikein? No hei, et kuule ikinä arvaa, mitä tapahtuisi täkkiä. No me käveltiin täällä Revelissä, käytti ostaa sulle vaatteita ja sitten katsotte, mikähän tuolla joku kuvaa jotakin ja sitten mentiin siihen ja käveltiin sitä ohittaa muina miehinä. Sitten se nainen sitten kysyi, että hei, tosta hetki aikaa saisi haastatella teitä. Sanoin, että no joo, no vaikka haastatella. Sitten kyseli kaikkia kysymyksiä. Sitten se hotelli vaakuna toi miettä, sitten se mies siinä sanoi, että joo, te olette saaneet nyt yhden ilmaisen hotellilla, että saatte tulla ihan meidän piikkiin, saatte aamupalata illallista kaikkia, että tulkaa tänne katsoa peliä. Mä olen nyt täällä vaakunassa. Ja ne ihan sekä. Mä menin ihan lukkoon. Ne sanoi, että me tiedän nyt, kun tää korona-aika, niin ne haluaa yllättää niitä ihmisiä. Joo, me ollaan nyt täällä huolessa. Ihmisellä, että mitä me tehdään. Joo, täällä oli kaikkea. Täällä on chipsiä ja tässä on kuohuviineekin saa vissi jotain. En mä oikein tiedä dippejä, vaikka niitä karkkeja. Mä oltiin muitakin kattois, ajattelin, että mitä kattois kortin maksi teille, että niin täällä saa kattoa. Joo. Joo, niin pitää. No sanoi, että ne halusi yllättää pariskuntia ja ystäviä, että saa tulla. Kun tämä korona-aika, että tämmöinen joku yllätys. No aivan. Mutta yksi juttu täällä oli hämärä, että mä huomasin täällä hotellihuoneessa. Täällä on joku kaiutin ja sitten GoPro laitoi tonne kulmaan, mä sammutin sen. Niin, varmaan. Pyöritään siellä, kaikki nauraa. Siellä ne pyörii, tää on joku piilokamera. Hei taas. Tässä olisi sportilta pieni yllätys. Jaha. Ja tässä nyt on vähän tällainen homma, että Sonja on ilmoittanut teille tällaiseen Siren Vaasa-projektiin, missä hän halusi yllättää sinut tällaisella ihanalla pienellä lomalla. No niin. Miltä nyt tuntuu? No aika hyvältä. Epäin, että tässä on jotain huijasta. Ei sinäkin ole vielä huijasta. Morjens, Ville ja Sonja, Tiiliko Timppa Vaakunan edustajana. Tervetuloa. Mukana tässä on vähän ollut. Te olette täältä koululta yhteyttä, niin mä ajattelin, että mä lähden mukaan, totta kai lähden mukaan tähän. Taidettiin olla tämä vähän niin housukin. No joo, se on vähän niin kuin se epäilyt, kun olette kameraa, että mä sitä yhteyttä, mitä on tässä kuvaa. Joo, tähän loppuu vielä niin teillä on aika paljon faneja ja he ovat myöskin olleet teidän mukana, vaikka vähän on ollut vaikeampi kausi, niin minkälaisia fiiliksiä ja terveisiä haluatte teidän kotkasydämisille faneille lähettää? No ei, ehdottomasti haluttaisiin pelata teidän edessä täällä Kuparisaarissa. Näin ei ole käynyt tällä kaudella hirveän usein. Mutta haluan kuitenkin kiittää tuesta ja varsinkin Villelle ja Sonjalle halusin kertoa koko joukkueelta terveisiä. Ja vissiin ovelle tulee joku yllätys. Täällä on tällä
Imarilla. Tällaisia? Kiitos, kiitos. Tällaisia. Jotain tällaisia. Ja sitten on vielä 4 lauluviikkoa. Saatte ihan rauhassa täällä lauluskella. Ja sitten on vielä taas. Nää kaikki on tullut sportiin. Okei. Kiitos. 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 Eli no, Sane nyt yllätti sut ja tässä mukanahan on ollut sitten nyt Vaasan Sport, tää Vaakuna, Vaasan Vaakuna, Vamia ja sitten vielä Rossa, mistä saatte myöhemmin ruoan. Joo. Miltä nyt tuntuu? Tää kyllä, tää on kiva yllätys oli. Joo, mistä nyt sua sanoa? Miltä tuntui siinä, kun me tuntui, tai me yhtäkkiä tuntui siinä kysymään, että voidaanko haastatella? Niin. No niin, mä tiedän, mä sanoin, että mitähän häntä kuvaa tuolla, että pitäisikö mennä piluttaa sitä ohjelmaa. Sitten jäätin siihen. Joo. Jännitit, oli jo kauhean päivä. Se kuva, tai ei muuta olisi halunnut lähteä edes sun kailemaan, mutta sekin yrittää, että se on niin hienot kengät, että sun on pakko tulla katsomaan ne, ja se ei edes tykännyt koko kengistä. Niin. Joo, ollut tämmönen kauheeta salata tämmöstä, mutta... Saanko hyvin? Saanko sanoa mitään?